Hyvää aamupäivää kaikki ilmailun ja Malmin lentoaseman ystävät. Minä olen Kaijan Lehtonen ja tässä vieressäni on Tuomas Karhumäki, yksi Suomen ilmailun pioneereja. Tarkoitus olisi haastatella häntä vähän hänen Malmin muistoistaan ja Malmin asioista. Kysynpäs ensimmäiseksi, niin sinä olet joskus sanonut minulle, että sinä olit mukana Malmin avajaisissa vuonna 1938 ja tulit polkupyörällä sitten tänne nuorena poikana katsomaan. No sen jälkeen ilmailusta tuli sinun elämänurasi ja sinä olet Malmilla ollut monessa muussakin mielessä kuin polkupyörällä avajaisia katsomassa. Milloin sinä Malmille tulit ensimmäisen kerran niin kuin työmielessä? Minä tulin olympia kesänä ja olin työssä ollut tuolla Kuorenvedelle hallissa Velikset Karhumäen verstaalla käyttöinsinöörinä. Ja sitten kun tuli nämä olympialaiset, niin meidän toimitusjohtaja Niilo Karhumäki sitten sanoi, että siellä on nyt niin paljon toimintaa siellä Helsingissä, on kaksi Lockheed Lodestaria, että siellä se kaipaa kyllä nyt kohta yhtä insinööriä sinne, että kun sä oot helsinkiläinen, että jos sua kiinnostaa, niin hankitaan tänne toinen insinööri. Se oli semmoinen yhden insinöörin paja siihen aikaan, se tehdas siellä Kuorenvedellä, niin saat muuttaa Helsinkiin. Ja näin mä sitten muutin olympialaisten aattona tänne Malmin lentoasemalle. Meitä oli täällä miehiä yhteensä noin 5-16, jos lentää otetaan huomioon, niin parikymmentä henkeä täällä pyörii. Ja minä sain erinomaisen apulaisen siksi kesäksi. Oli saman koulun oppilaita Esko Kukkonen. Ja Esko on mua 3 vuotta nuorempi, niin hän tuli tänne automieheksi. Meillä oli semmoinen Volkswagen Kleinbus, jolla me hoidettiin kaikki liikenne, niin miehistöt kuin osamatkustajiakin. Tässä olikin paljon mielenkiintoisia asioita. Sanopas ensinnä, missä oli sinun toimistosi täällä Malmilla silloin? Ei meillä mitään toimista ollut. Meillä oli tämähän oli täynnä Aeron ja sitten Tulli ja passiina muita viranomaisia tässä, mutta me käytimme polttoaineyhtiötä Essoa siihen aikaan. Esso Intava, se oli ihan sponsorikin vielä firmalle, niin Essolla oli tuolla toimistorakennus tuolla kentän laidalla, tämän hallirakennuksen reunassa siellä, ja siellä me saimme sitten, Esso ystävällisesti antoi meille yhden toimistohuoneen. Mutta täällä hallintorakennuksessa siis ei ollut mitään miehistöjen sosiaalitiloja? Ei ollut mitään täällä. Kyllä me siellä ihan toimimme Esson puitteissa. Siellä oli vaatimattomat sosiaalitilat ja sitten eipähän siinä paljon tarvittu. No sitten kun mainitsit tuosta matkustajien kuljettamisesta Malmille, niin mihinkäs matkustajat Helsingissä tulivat ensin? No se oli vähän, meillä ei ollut silloin vielä toimistoa, vähän myöhemmin me sitten avasimme toimiston siellä Lönnrotin katu 3, mutta se oli vasta 54 vuonna, että 52 olympiakesänä, niin minä luulen, että ne melkein haettiin hotelleista ja sitten Aeron toimistosta sieltä Pohjois-Espalta. No silloin koneet, joilla te lensitte, joilla Karhumäki Airways lensi täältä, mitäs tyyppiä ne olivat? Ne oli Lockheed Lodestar-koneita. Mun tuossa pääni yläpuolella näkyy olevan yksi valokuva siitä. Tämä Lodestar on parkkeerattuna tämän asemarakennuksen eteen. Ja siinä on taustalla Aeron DC-3. Me kuljetimme 14 matkustajia. Jossain vaiheessa Karhumäki Airways lensi noilla The Havilland Dragon Rapideilla. Muistatko niistä mitään?
Kyllä, minä muistan niistä, mutta ei enää silloin olympiakesänä, että ne myytiin sitten 51 vuonna Savon lentolinjat yhtiölle ja ne jatko sitten kyllä toimintaa myös täältä Malmilta, mutta nehän lensivät aikanaan aika pitkälle Joensuuhun saakka muistaakseni. Joo, kyllä, kyllä, tämä paikka se joo. No nyt sitten kun teillä oli Malmilla siis Lockheed Lodestar ja myöhemmin tuli vielä DC-3, niin mitä reittejä te lensitte, tai sanottaisiko näin, että kumpi oli tärkeämpi, tilauslentoliikenne kaukomaille vai tällainen säännöllinen reittiliikenne lähialueella? Kyllä tietysti olympiakesänä oli tämä reittiliikenne, että, ja silloin oli meillä oli se pitkä kotimaan reitti, Helsinki-Joensuu, Jyväskylä, Vaasa, Sundsvall, joka sitten näillä Lockheedilla ajettiin, ja sitten oli Helsinki, Tampere, Tukholma. Ja osittain sitten Aeron luvalla lennettiin olympiahuippujen aikana myös suoraan Helsinki-Tukholmaan. Ja se oli, me olimme kovin ylpeitä siitä Lockheedista. Se oli jonkun verran nopeampi kone kuin DC-3. Ja yleensä täällä, jos meidän kone lähti Joensuuhun ja Aero lensi siihen aikaan vielä Lappeenrantaan DC-3, niin näillä peräkkäin startattiin, niin näillä meidän kippareilla oli sitten semmoinen oli tavoitteena, että ohittaa se DC-3, koska tämä oli niin paljon nopeampi kone. No Karaarillahan, tai Karhumäki Airwaysilla, mikä sen nimi aina milloinkin sitten oli, niin sillähän on ollut aina tämmöistä ulkomaan charterliikennettä, turistiryhmiä viety kauas ja niin edespäin. Mitenkä paljon tällaista liikennettä lähti Malmilta? Lähti sitten syksyllä 52 koneet, tässä reittiliikenteen osuus kävi niin pieneksi, että meillä oli semmoinen tuottava lento-ohjelma. Lensimme Kukkia tuolta Nitsasta Ruotsiin Malmöön ja siihen sai kuormattua siihen koneeseen 2 painon puolesta 2 tonnia, mutta kukat on keveitä, niin se oli ihan täynnä se kabiini kukkalaatikoita ja usein joutui pilotti kiipeämään sen ohjaamon etuikkunan kautta sisälle sen jälkeen, kun kone oli kuormattu. Ja nämä kukkalennot oli se varsinainen ensimmäisenä talvena se leipä, jolla me kyllä sillä sitten kyllä matkustajatilauslentojakin näillä Lockheedilla tehtiin jopa 1 Espanjaan ja sitten myöhemmin myös tuonne Lähi-Itään Israeliin. Mitä sinne veivät mennessään, kun ne meni Kukkia hakemaan? Tyhjänä mentiin sinne alas jo, ettei se. Se oli ihan noutoliikenne, että ei sinne alaspäin löytynyt kuormaa. Sitten täällä Malmilla, missä päin oli tulliselvitys ja lähtöselvitys yleensä? Kyllä se tässä tämän saman hallin, en nyt ovia muista tarkkaan, mutta minä muistan, että se olisi ollut tuolla etuvasemmalla, olisi ollut tulli. Ja sitten tietysti ohjaajat kävivät omat raporttinsa antamassa tuolla ylhäällä tornissa. Ja sitten tässä oli se kuuluisa suuri ja komea palmupuu tuossa. Siellä nyt näkyy uusi nousemassa nyt tuonne keskelle. Niin se niin kuin symbolisoi tätä terminaalia. Ja mistä te saitte lentäjät? Ilmavoimista niitä tuli sitten meille, ja meillähän oli päälentäjänä erittäin kokenut koelentäjä Aimo Juhola, joka tuli jo yhtiön palvelukseen heti
heti sodan jälkeen. Ja hän piti omaa lentoasemaa pystyssä aluksi näillä rapideilla Tampereella. Ja Aimo Juhola, joka oli erittäin kokenut koelentäjä ja tiedustelulentäjä ja kaikkihan Juholan tunti. En tiedä, onko tänään tulossa toivottavasti tänne. Hän on kirjoittanut myös muistelmia näistä tiedusteluoperaatioista, valokuvauslennoista, että minusta meillä oli aivan huippupäälentäjä Juholan. Minkälaista koulutusta te järjestitte itse ohjaajillenne? No näille täytyi sitten semmoinen tyyppikurssi, kun ne Lockheedit tuli. Mä olin siellä Kuorenvedellä silloin insinöörinä ja tein samaan aikaan vielä silloin 51, niin tein diplomityötä, joka sitten tietysti vähän viivästyi, kun piti pitää tyyppikurssi henkilökunnalle, että se oli ensimmäinen kone, jota me tehdas siirtyi niin kuin amerikkalaiseen järjestelmään, standardeihin, AN-standardeihin ja saimme kyllä erittäin hyvää kokemusta tästä Lockheedista, niin modernimmasta lentokoneesta. Täällä on varmaan myös kuva seinillä, missä on sellainen huoltobussi. Ja se on täällä, en osaa nyt heti näyttää. Me alun perin ostimme 3 kappaletta näitä Lockheedia ja ne tuli, että yksi näistä oli ollut Norjan kuninkaallisen perheen käytössä erittäin tyylikkäästi sisustettu. Toinen oli rahtikone ja 3. hävisi. Tämä myyjä ei koskaan pystynyt meille toimittamaan sitä 3. konetta, sen vei ruotsalaiset välistä, mutta me saimme sitten lohduksi niin suuren määrän varaosia. Ja ne varaosat tuotiin Tukholmasta sillä huoltobussilla. Mä muistan, minäkin ajoin Tukholman kaupungin läpi. Ei mulla mitään bussikorttia ollut, mutta se bussi piti siirtää sinne lentoasemalle Brommaan, että saadaan ne varaosat siihen mahtumaan. Sitten eräs ruotsalainen ammatti-ihminen ajoi sen sitten tuonne ylös Tornioon ja sieltä me ajoimme sen sitten Helsinkiin. Täällä se oli Malmilla se bussi, että kun katsotte, niin se kuvakin näkyy siitä. Se oli meillä täällä semmoinen huoltoauto. Pari vuotta siirsimme myöhemmin sen tuonne, siis niin siihen aikaan puhuttiin vallan Seutulasta, mutta Helsinki-Vantaan lentoasemalle, jossa se oli, kun ei sielläkään ollut aluksi hallitilaa. Että kyllä me aina on ollut se hallitilan saaminen. Täällä onneksi oli sentään hyvää hallitilaa. Tässä sitten myöhemmin, kun siirrettiin toiminta tuonne Seutulaan, niin aluksi sielläkin jouduttiin operoimaan ulkona ja tämä bussi oli se meidän huoltoauto, mutta sitten pääsimme 55 vuonna, kun Aerolle valmistui se ensimmäinen iso ykköshalli, niin me pääsimme siihen puuhalliin siellä. Puuhallihan, joka nyt on valitettavasti purettu, niin sehän ristittiin sitten jalopuuhalliksi. Tässä nyt on ollut puhetta siis Karaarin toiminnasta matkustajien kuljettajana rahtiliikenteessä, charterituristien kuljettamisessa. Mitenkäs sitten nuo malminetsintälennot? Ettekö sitten tehnyt niitä? Kyllä. Malminetsintälentoja tehtiin samanaikaisesti jo vuodesta 50 alkaen. Ja siinä oli tällainen, aluksi käytettiin geologinen tutkimuslaitos, oli vähän allerginen, niin toivoi, että me löytäisimme puurakenteisen 2-moottorisen lentokoneen ja että sinne magnetometri perään, että mahdollisimman vähän tulee häiriöitä. Ja tähän koneeseen me sitten löysimme semmoisen
Airspeed Oxford -kone, joka oli liittoutuneilla lähinnä Kanadassa ja Englannissa RAFllä niin koulutuskoneena, ja tällä Oxfordilla lensimme sitten puolitoista kesää, kunnes siinä sitten sattui semmoinen moottorisylinterivaurio, että se joutui tekemään pakkolaskun tuonne Pohjanmaalle. Mutta kaikki onnistui hyvin siinä. Että tässä varmaan kaikki eivät ole malminetsintäkoneita nähneet, nuorempi porukka ainakaan. Minulla on sellainen mielikuva, että olisin nähnyt Lockheed Lowstarin lentävän vetävän perässään sellaista pitkää pötköä, joka oli se malminetsintälaitos. Se oli se magnetometri, joka laskettiin vairilla sinne perään. Ja siitähän sota-aikana lentäjät maalasi sitten koneen rungon eteen ammuttujen koneiden kuvia sitten malliksi, niin meillä maalattiin, irvileuvat keksittiin, maalattiin siihen Lockheediin, niin että monta kertaa se pommi oli pudonnut, kun se aina silloin tällöin se kaapeli katkesi. Mutta no montako kertaa katkesi? Kyllä useamman kerran, mutta onneksi aina putosi jonnekin vaarattomaan paikkaan, että ei siinä. Oliko siinä mitään laskuvarjoja tai muuta, ei siinä pelastanut? Ei siinä ollut se, kyllä se sieltä sitten. Kyllä se yleensä löydettiin ja sitten pantiin uusi sitten. Ja montako kultakuokan löytämää kaivosta Suomessa pyörii nykyään? Minä väittäisin, että se on ollut perusteena tämä Suomi on aeromagneettisesti kartoitettu nyt oikeastaan. Se on kolmas kerta, se vieläkin jatkuu tällä De Havilland Twin Otter-koneella, että se on ollut perustana meidän kaivostoiminnalle, että yksilöityjä kaivoksia on ehkä vaikeampi lukea, mutta geologinen tutkimuslaitos on kyllä, tutkimuskeskus nykyään on kyllä todennut, että se on ehdottomasti positiivinen se lopputulos. Että ne kustannukset, mitä siinä on käytetty, niin on tullut monin kerran takaisin tämän peruskartan mukana. Kysytäänpä vielä, mikä on sinun mieluisin muistosi Malmin lentoasemasta ja toiminnasta täällä? No mä menen nyt avajaisiin. Mä olin saanut keväällä. Kävin Töölön yhteiskouluun. Mä olin saanut Hannes Kolehmaisen liikkeestä uuden polkupyörän. Ja mä tultiin sitten veljeni Eeron ja ystäväni Pentti Parren kanssa, niin päätimme tulla tänne Malmin avajaisiin silloin keväällä 1938. Pyörällä tietenkin, Töölöstä oli helppo tulla tänne polkupyörällä, ja kyllä se oli ensimmäinen kerta, kun yleensä tulin Malmin lentoasemalle silloin, niin toi pitkä kiitotien eteläpää oli täynnä autoja, me arvioimme, autot kiinnosti hirveästi aika myös, niin, että täällä oli noin 1000 henkilöautoa. Täällä oli varmaan kaikki Etelä-Suomen henkilöautot täällä. Oli parkkeerattu tuolla kiitotielle, ja kyllähän sitten nämä lentokoneetkin oli täällä, oli DC-2 ja DC-3 ja Junkersia ja erilaista, ja seurasimme tietysti sitä näytöstä sitten, mutta kyllä se oli semmoinen elämys 11-vuotiaalle pojalle tulla tänne. Sanopas, mikä olisi sellainen asia, mitä minä en ole älynnyt kysyä, jota sinä haluaisit vielä kertoa tässä? Niin, kyllä tämä Malmin lentoaseman merkitys meidän ilmailulle oli ja toivottavasti tulee olemaan erittäin merkittävä. Tämähän nyt oli se keskus, mistä lähdettiin ulos, ja minunkin ensimmäiset ulkomaanmatkani, kyllä ne tuosta meni tullin läpi. Ja sitten täältä lähti sellainen merkittävä
merkittävä lentosuoritus, josta on erittäin hyvä filmikin olemassa. Suomi-filmin tekemä Tuhat järviltä pyramideille. Silloin meillä oli kaksi DC-3 ja ne lähti täältä Malmin kentältä silloin. Ja se oli pitkä matka ja tuonne Tel Aviviin se päättyi sitten. Ja siitä on erittäin hyvä filmi olemassa, mutta senkin lähtöpisteenä oli silloin Malmin lentoasema. Tuli muuten mieleen tästä pitkästä pyramidilennosta yksi kysymys vielä sellainen, että miten sä arvelisit lentolippujen suhteellisen hinnan kehittyneen, kun sanotaan, että jos joskus 50-luvulla joku oli menossa pyramideille, se maksoi varmaan jo maltaita lentobiletti. Ja nykyään lennetään aika hämmästyttävillä hinnoilla, halvoilla hinnoilla vaikka mihin, niin miltä näyttää tuo lentolippujen hinnan suhteellinen kehitys sinun mielestäsi? Se näyttää sellaiselta, että mä oon iloinen, että mä oon eläkeläinen. Että siinä on todella Finnairilläkin nyt kova taistelu näiden halpalentoyhtiöiden kanssa. Että Finnair on nyt löytänyt sen kaukoidän, joka on nyt sitten... Onneksi ne halpalentoyhtiöt ei sinne pysty vielä lentämään, mutta kyllä se todella näyttää huolestuttavalta. Ennen mentiin kultaa vuolemaan länteen, nyt sitä vuollaan sitten idästä. Kyllä, näin on. Paljon kiitoksia Tuomas Karhumäki, eiköhän anneta isot taputukset kiitokseksi. Kiitoksia. Kiitoksia hyvistä kysymyksistä. Hyvät ilmailun harrastajat ja Malmin ystävät, tässä seuraavana haastateltavana on Kyösti Karhila, joka on tunnettu sekä hävittäjälentäjänä että liikennelentäjänä. Milloin sinä, Kyösti, ensimmäisen kerran tulit Malmille? Mä oon yrittänyt muistella sitä ja ilmeisesti oli vasta niin myöhään kuin 43 keväällä, kun Messerschmittit oli saatu Suomen ilmavoimille, niin meidän lentue komennettiin tänne Helsinkiin, Helsingin puolustukseen. Sä olet siis toiminut Malmilta Mersuilla Helsingin ilmapuolustuksessa. Kerro vähän siitä. No, ensinnäkin tämä kenttä ei ollut ollenkaan Messerschmitt-kelpoinen. Kaikkihan tietää, että tämä on rakennettu suolle. Ja sitten nämä pääkiitoradat on tehty betonilaatoista, joita ei ole sidottu toisiinsa ollenkaan, vaan nämä laatat liikkuu aina keväisin sinne sun tänne ja muodostivat aikamoisia kuoppia ja törmäyskohteita laskutelineille. Muuten tämä oli riitti kyllä pituudeltaan ja niin päin pois, mutta tämmöisiä hankaluuksia oli juuri tottua tähän kentän muotoon. Ja niinpä oli, että kun vähän aikaa oli lennetty täältä, niin me rupesimme käyttämään näiden kiitoteiden sivulla olevaa pientä hiekkaosuutta ja näin päästiin näistä vahoista betonikulmista irti. Täällähän on monta kiitotietä vielä nykyäänkin, vaikka vaan kahta käytetään. Mitenkäs silloin ennen vanhaan, käytettiinkö niitä muita myöskin? Käytettiin, kun meidän odotuspaikka, siis maassa oli tuolla tuon hallin oikealla kulmalla, josta alkaa yksi kiitotie, en muista enää numeroa. Ja sitä käytettiin ja huomattiin, että se on riittävän pitkä Mersulle, mutta tämä kuoppaisuus aiheutti jo vaikeuksia. Ja ilmeisesti siitä johtuen Messerschmittin laskutelineissä oli aikamoisia huolia. No, Mersuthan olivat päivähävittäjiä ja vihollinen yhdessä vaiheessa oli aika lähellä Suomenlahden saarilla tai sitten Viron rannikolla jo. Kuinka, siinähän on aika lyhyt varoitusaika, mikä saadaan, kun sieltä joku tulee, niin miten te kerkisitte hätiin? No,
kun tämmöinen aavistus oli, että sieltä tulee jotain, niin me istuimme jo koneissa valmiina. Ja silloin täällä oli muun muassa tutkat, joille jo saatiin hyvin aikaisin tietoa, että onko ne tulossa Helsinkiä kohti vai jonnekin muualle. Sattuutko olemaan silloin hommissa täällä, kun tapahtuu se juttu, että yksi yksinäinen pommikone pääsi Helsingin päälle ja pudotti pommin tuohon erottajalle, ison Robertin kadun ja erottajan kulmaa, missä oli juuri semmoinen pieni elokuvateatteri Tivoli nimeltään, joka näytti lastenohjelmia, piirrettyjä ja muita, ja osui juuri siihen jonottamassa olevaan yleisöön? Mulla on semmoinen mielikuva, että mä olisin ollut, en täällä, vaan olisin silloin ollut kaupungissa vapaana ja siellä sitten seurannut tätä touhua. Ja tietysti onni ja suojelus oli, etten ollut täällä paikalla. Minulla on aina jäänyt epäselväksi, että saatiinko sitä nimenomaista konetta koskaan kiinni Suomenlahdelta? Ei minun tietääkseni. No, jos nyt muistelet Malmia toisaalta siis sotilaskenttänä ja toisaalta liikennelentäjän kannalta, niin kumpia muistoja sinulla on enemmän? On siviililentopuolen, koska pääsin aeroon jo 47 alusta ja lennettiin aika paljon. Täältä oli koko liikenne, paitsi se hetki, kun Neuvostoliiton tämä komissio otti Malmin käyttöönsä ja me jouduimme lentämään Hyvinkäältä. Se oli aika erikoinen juttu. Matkustajat kuljetettiin Helsingistä Hyvinkään asemalle ja sieltä bussilla lentokentälle ja sitten he pääsivät vasta meidän mukaan. Millä konetyypeillä silloin lennettiin? DC-3. Entäs Junkers 52? Junkers, kyllä. Oletko sitä ohjannut? Olen ohjannut. Parisataa tuntia lentämisen. Minä olen kuullut siitä sanottavan, että se ohjaamo oli semmoinen niin kuin kasvihuone, että siellä lämpimällä ilmalla suli. Ja että kolmosessa oli mukavampi, kun oli katto pään päällä, aurinko ei paistanut niin pahasti. Olen kuullut sanottavan myöskin, että Junkers tahtoi liitää loppuvedossa sitkeästi, että oli vaikea saada sitä pyörilleen maahan. Mitäs sinulla on tästä sanottavaa? No en mä tätä kuumuutta muista yhtään. Mä olin niin laiha poika, että ei kuumuus silloin vaikuttanut minuun. Mutta mitä tulee tähän liito-ominaisuuteen, niin ei sillä olisi päässyt Malmin kentälle laskeutumaan, ellei mekaanikko oli toisena tai sähköttäjä, ja hän veti kupeeksi moottorit, että ne oli melkein pysähty. Ja kaasulla piti hoitaa, että ei moottorit sammuneet. Mihinkä ne lensivät täältä, Junkersit? Täältä lennettiin, no lähdetään nyt Turkuun, Mariahaminaan, Tukholmaan, Poriin, Vaasaan, Jyväskylä, Kuopio ja Kemi. Ja matkustajat, mitenkäs ne saatiin Helsingistä tänne? Ja niin, silloin oli jo semmoinen matkatoimisto tuossa erottajalla ja bussi lähti siitä, Airon bussi, ja sillähän ne tuotiin tänne. Muuten kun nyt ajatellaan Junkersia ja sitten sen seuraajaa DC-3, niin mitenkäs suuri ero niissä sinun mielestäsi oli? No päivän selvä ero, että tämä Junkers oli, voi sanoa, että se oli hieno kone, mutta aikansa elänyt jo. Että DC-3 oli siitä suuri hyppäys, oli sisävedettävät laskutelineet, moottoreissa tehoa 12 000 hevosvoimaa ja näin päin pois. Että, ja nopeus oli joku ehkä 70-80 kilometriä suurempi. Että taittu nopeammin. Minun ensimmäinen lentomatkani oli 47 junnulla Tampereelta Malmille. Mä nimenomaan, silloin kolmosetkin oli jo mukana kuvassa, mutta nimenomaan halusin mennä junnulla. En ollenkaan ymmärtänyt, että se on hieno vanha kone, joka pitää saada näin kokoelmiin mukaan, mutta
sen takia, että kun se lensi hitaammin, niin sai lentää kauemmin sitä ensimmäistä lentomatkaa. No se on varmasti tuota oikea päätös, mutta minä ajattelin matkustajan kannalta näin, että kun oli kaunis päivä ja sieltä oli aika hyvä näköala sentään matkustajille, niin sai paljon paremman käsityksen koko Etelä-Suomesta. Milläs korkeudella te lensitte? Aika matalalla, 800 metriä ehkä oli kaikkein korkein. Tietysti jos tuli oikein huono sää ja ukkosta ja muuta, niin silloin yritti väistellä näitä ukkosia. Siitä jo sitten pääsi näkemäänkin maisemaa ihan toisella tavalla kuin ennen. Siitä näki ja ehti. Mutta kun sanoit, että tämä oli Mersun kaltaiselle sotakoneelle vaikea kenttä, minkälainen tämä oli sitten Junnulle ja DC-3? No se ero on niin suuri. Esimerkiksi lentoonlähtö nopeus oli niin paljon pienempi, että noin betonijutut ja muut, niin ei ne vaikuttaneet. Siinä oli se koneen paino ja muut, niin teline jousti jollain tavalla paljon paremmin kuin Mersussa oli hyvinkin kiinteä. Siinä oli pieni joustovara vaan, että se oli semmoista kovaa tuota töyssyljää. Tuo kapteeni Vartiovaara kerran sanoo minulle, että hän piti tätä pohjoiseen menevää kiitotietä, että se oli kaikkein vaikein laskeutumisen kannalta, koska tuossahan oli ennen vanhaan sen eteläpäässä iso mäki. Kyllä, tämä pitää paikkansa ja sitten ei ollut tuota pohjoispään jatketta tuolla, että se oli vaan betonia koko kiitotie. Käytettiinkö kolmosilla sitten esimerkiksi tätä itä-länsikiitotietä? Käytettiin, kyllä, ja siinä on myös aika vaikea tulla. Niin. Sielläkin on aikamoinen mäki ja kun tämä Junkers oli hyvä liitämään, niin joskus oli vaikeuksia siinä. Minkälaiset miehistön sosiaalitilat Malmilla oli sillä? Tässä meidän selän takana oli miehistön pukuhuone, jossa oli kaapit, mutta ei niihin saanut lukkoja, ettei siinä voinut mitään jättää. Mutta muuten kyllä. Siinä on vessat ja muut pesupaikat oli aivan vieressä. Että... Entäs sitten minkälaiset valmiudet ja palvelut oli noin niin kuin lennon valmistelun kannalta Malmilla? No kun kiipesi tuonne yläkertaan, kävi lennonjohdossa, niin siellä kaikki selvisi. Että siinä mielessä siinä oli säätoimisto ihan vieressä, että kaikki oli niin kuin aika kasassa. Sääasema oli sitten samassa paikkaa kuin nykyään. Kyllä. Mutta tämä keskushalli varmaan oli aika lailla toisen näköinen. No, oli tietysti jonkin verran tuo palmu. Sehän oli jo tuolla puolivälissä kattoa. Ei tämä vaan liekö tämä poikainen. mutta silloin oli muun muassa tulli oli tuossa siivessä ja tuota, se oli otettu aikamoinen kappale tästä lattiapinnasta tullille. Ja me istumme tässä nyt siis sisääntulo-oven oikealla puolella ja siis siitä vasemmalle noin tämän pyöreän hallin yli. Siellä oli sitten se tulli ja lähtöselvitysdeski. Kyllä, ja oikealla puolella oli sitten Airon toimistot. Ja... Minkälaisia suunnistus- ja kohtilentolaitteita Malmilla oli? Kohtilentolaite. Oli silloin näitä radiomajakoita, oli muutama harva. Ja Malmilla oli niin sanottu paakke, sisälentojuttu, joka perustui aivan kuuloon. Jos oltiin suoraan säteessä, niin se antoi jatkuvaa yhtenäistä ääntä. Ja jos oltiin toisella sivulla, niin siellä tuli titaa ja toisella tuli taati. Että siitä sitten tiesi kummalla puolella osas korjata tänne kohti oikeaa suuntaa. Jossain vaiheessahan täällä ei kuulemma ollut mitään muuta tämmöistä apua lentäjälle, kun että silloin kun kone oli tulossa, niin komennettiin kovaäänisillä Malmilla hiljaisuus, jolloin kaikki
auton moottorit ja muut piti sammuttaa, ja sitten joku kuunteli, mistä kuuluu lentokoneen surina, ja kun se kuuluu, niin sen suunta ilmoitettiin sähkötyksellä lentokoneeseen. Kerkisitkö mukaan tähän vaiheeseen? Kyllä ehdin, kyllä ehdin. Nimittäin tuolla kentän pohjoispäässä jonkun matkaa päästä, niin siellä oli sähkötyskoppi, jossa oli sähköttäjä, joka taas oli sähkötyksellä yhteyttä koneeseen, ja sen kautta tuli meille tiedot, mitä lennonjohto halusi meille ilmoittaa. Ja yksi lähestymismuoto oli juuri, että hän, siis tämä sähköttäjä, antoi koneelle suuntia, että miten kone on sortunut jollekin puolelle, niin antoi suuntia asteessa, ja sitten lentäjä vaan korjasi sen mukaan sitten oikealle linjalle. Ja sitten lennonjohtaja täällä, niin hän oli tuolla ulkona kuuntelemassa, ja kun tuli moottoriääni rupesi kuulumaan, niin hän ilmoitti, että moottori, ja tämä sähköttäjä sitten ilmoitti moottori, jolloin tämä kone, jos oli pilvessä, niin se työnsi pilven alle, ja sen mukaan sitten suoritti laskun, lähestymiseen laskun. Missä vaiheessa saatiin puheradiot käyttöön? Jaa. Se olisi ehkä 50-luvun alussa, niin silloin ruvettiin käyttämään puhetta. Ja arvaanko oikein, että silloin kun kolmoset tulivat? Niin, aivan. Mutta sekin kesti aikansa ennen kuin sitten saatiin nämä radiolaitteet. Niin, mutta koska maassa ei ollut vastaanottimia. Minkälaista muuta liikennettä Malmilla oli, paitsi tämä varsinainen liikennelentotoiminta? No jonkin verran yksityiskoneita oli, muutama hassu. Ja armeijalla oli yhteiskoneita. Ja lisäksi tänne lensi, se ei ollut SAS, vaan tämän yhtiön edellinen, joka nyt oli, en muista enää nimeäkään. AB Aero vai? Ei. Pan-Amerikan kaat myöskin lenteli tänne kolmosille. Kyllä, joo, mutta mä sanoisin, että ei se alkanut heti heidän liikenteensä, mutta USA:n ilmavoimien yhdysupseeri, hänellä oli DC-3 käytössään, joo, ja hän lensi aika paljon täällä Suomessa. Ja millä tavalla sujui kaiken liikenteen yhteen sovittautuminen, jos täällä oli paljon radiotonta, kevyt koneliikennettä ja liikennekoneita? No se tietysti perustui aika paljon silmiin, siis näkökykyyn ja sen mukaan, että aina pyrittiin tietysti maanäkyväisyyteen ja sitten siellä havainnoimaan. Minkälaisia reittejä sinä lensit kolmosella Malmilta? No, Helsingistä Turkuun, Mariehaminaan, Tukholmaan, Turusta Poriin ja sieltä Helsinkiin. Vaasaan lennettiin edes takaisin, Kemiin Vaasan kautta ja Jyväskylään, Kuopioon. Kyllä niitä tuli aika paljon Suomen paikkakuntia. Entäs ulkomaille? Se alkoi vasta sitten myöhemmin. Siis ei Malmilta ulkomaille ollenkaan, Ruotsia lukuun ottamatta. Niin, me muistelin, että vasta kun Seutulaan siirryttiin, niin sieltä sitten tuli nämä pidemmät. No, minkälaisia kuuluisuuksia sinun kyydissäsi on ollut? No, mitä nyt tulee suomalaisiin, niin presidentti, kun muistas nyt näiden vanhoja, Paasikivi, Kekkonen ja kaikki ne hänen seuraajansa. Ja sitten tietysti oli ulkolaisia, josta ei aina tiennytkään, että on meillä matkassa
Mitenkäs sanotaan nyt esimerkiksi, jos Paasikivi tuli kyytiin, niin oliko se tavallinen vuorolento vai oliko se joku erityinen presidenttilento sitten? Tämä oli siinä mielessä alussa, että Paasikivi lensi omia lentojaan, joita suoritettiin sitten, että hän oli vain vaimonsa kanssa matkustajina, mutta sitten valtion varaintarkastaja niin havaitsi, että tämä on vähän liian kallista touhua ja se keskeytettiin. Mutta sitten kuitenkin hän lensi, että hänelle oli varattu määrätyt paikat koneen etuosassa ja hänellä oli niin kuin oma rauhansa siellä. Mistä se voi johtua, että siis koneen etuosassa oli VIP-paikka? Siinähän on moottorit molemmilla puolilla ja kova jyrinä ja takimaisesta penkistä näkisi helpommin ulos, jos haluaisi katsoa, ja siellä olisi Pentteri vieressä ja tarjoilu tulisi nopeasti. En minä oikein tiedä, mistä se johtuu, mutta kaikki halusi sinne eteen. Ehkä sen takia, että muut matkustajat ei sitten kävelleet siinä ja katselleet ja töllistelleet. Niin, ja sitten tulee mieleen se, että moottorien pakoputket oli niin, että ne puhalsi taaksepäin ja tämä etuosa oli ehkä äänettömämpi. Kuinka monta pikkupoikaa sinulla muuten on ollut urasi aikana ohjaamossa vietä? En tiedä, se on kyllä aivan minulle kun joku pyysi, niin sai tulla aina niin kauan kuin sitä sallittiin. Se on sellainen kuvi, jota nykymaailmassa ei enää ole. Ei, valitettavasti ei. Minkälaisia erikoisia muistoja sinulla olisi näiltä liikennelentäjän ajoilta? No, jos nyt ajattelee henkilöitä, niin marsalkka Mannerheim oli ehkä miellyttävin. Missä suhteessa miellyttävin? Mä kerron yhdenkin tapauksen, kun me lähdettiin täältä Tukholmaan piti mennä, niin minulle ilmoitettiin etukäteen, että hän on tulossa, ja minä olin häntä sitten vastaanottamassa oven ulkopuolella, ja hän tuli ja kätteli ja esitteli itsensä, ja minä tietysti vastasin. Ja näin syntyi jonkinnäköinen yhteisymmärrys erittäin helposti. Ja sitten matkalla, niin nyt kun sitten vielä oltiin lähdössä käynnistäessä, molemmat moottorit ampui niin valtavan pamauksen, että mä en tiedäpä, ilmeisesti ryyvytin liikaa ja se siitä johtuen, niin tämä pamaus oli tavallista kovempi. Ja sitten matkalla mä kävin hänelle ilmoittamassa, missä ollaan ja minkälainen sää on perillä ja niin päin pois. Ja hän istui koneen viimeisellä penkillä adjutanttinsa kanssa ja muut paikat olivat tavallisia matkustajia. Siis hän istui takana? Kyllä. Hän tuli viimeisenä, niin hänen oli varattu ne paikat. Minkälaisessa asussa hän oli, sotilas vai siviili? Siviiliasussa. Se on aika mielenkiintoista, että hän siis esittäytyy kohteliaasti. Kyllä, joo. Ja sitten, niin, jos mä saan jatkaa tästä vielä, ennen Tukholmaan Brommalle tuloa, niin mä kävin ilmoittamassa hänelle, että lasketaan niin ja niin monen minuutin kuluttua. Ja sää Tukholmassa on se ja se hyvä. Ja niin sitten tapahtui, laskeuduttiin ja minä katselin sivuikkunasta, avasin sen ja katselin, kun hän tuli, niin hän astui ensimmäisenä ulos. Suurlähettiläs Tukholmassa ajoi autonsa aivan siihen viereen ja avasi oven ja esitti Marskille, että herra käy sisälle ja istuu, että siellä on mukavampi, että kohta tulee matkalaukut. Lopputulos oli sitten se, että kaikki matkustajat hänen jälkeensä tulivat ja menivät normaali tietä ja Marski jäi siihen portaiden viereen seisomaan. Ja minä ihmettelin, että mitä hän nyt odottaa enää, ja yhtäkkiä mulle käy leikkasi sen verran, että hän odottaa minua.
virkatakki päälle ja koppalakki päähän ja minä menin sinne ja siellä hän sitten oli tuota vastaanottamassa ja kiitti kauniisti matkasta ja toivotti, että pian näemme uudelleen. Ja tämän jälkeen vasta hän istui tänne suurlähettilään autoon ja he ajoivat pois. Arvaanko oikein, että hänellä ja adjutantilla ei kummallakaan ollut mitään kantamuksia? Ei tosiaankaan. Taisi olla pikkuinen salkku tälle adjutantille, jos muistan oikein. No miten sitten jotain muita mielenkiintoisia tapauksia? No kaikkia koiruuksia sitä sitten tehtiin lentoemännille. Muun muassa tulee mieleen semmoinen, ohjaamassa oli hydraulisysteemin vara käsipumppu. Ja aina kun joku matkustaja kävi vessassa, niin nuorille emänille oli sanottu, että pitää tulla ohjaamoon pumppaamaan, että saadaan puhdasta vettä sinne. Me perämiehen kanssa ihmeteltiin, että mitä tämä nyt on, että ei tämmöistä kaikki tee ollenkaan, joku harva aina. Ja ihmettelimme, kun hän kävi pari-kolme kertaakin tämmöisellä lyhyellä matkalla, kunnes sitten perillä, niin hän ihmetteli, että eikö tarvitsekaan tulla pumppaamaan. No yksi voisin vielä tässä ehkä jo lopuksi kertoa yhden tarinan. Olimme tulossa Hampurista Helsinkiin ja minulle ilmoitettiin, että siellä on papukaijoja, jotka on menossa Helsingin kautta Venäjälle, tai silloiselle Neuvostoliiton alueelle. No, kun päästiin ilmaan, niin nämä papukaijat olivat häkeissään ja ne oli sijoitettu ohjaamon taakse heti välittömästi. Siinä oli rahtitila ja siellä oli kolme tämmöistä häkkiä, joissa jokaisessa oli yksi papukaija. Mä menin sitten katsomaan lennolla, kun päästiin vähän alkuun. Ja siellä oli yksi näistä kolmesta, joka kiinnostui minusta heti. Katsoi mua silmiin ja keikusteli ja veikisteli. Ja mä ajattelin, että siitähän voi saada hyvän puhelukaverin. Nämä kaksi muuta, niin ne oli vähän soronnoa. No joka tapauksessa sitten mä rupesin ajattelemaan, että täytyy keskustella tämän innostuneen kaverin kanssa. Ja niin me sitten juteltiin kaiken näköistä ja tämä veikisteli ja yritti sanoa, mitä mä sanoin. Ja sitten mä rupesin hokemaan vaan paria sanaa hänelle tai tälle otukselle. Ja se vähän aikaa katseli ja veikisteli ja sitten se rupesi vastaamaan mulle näillä mun sanoilla. Ja mä kävin pari kertaa sitten vielä siellä jututtamassa sitä ja sitten hän aina vastasi mulle jo näillä sanoilla. Ja tultiin Helsinkiin ja otettiin nämä häkit ulos, koska ne siirrettiin sitten neuvostoliittolaisiin koneisiin, jotka olivat menossa Pietariin. Ja minä menin sitten morjestaan näitä, että terve vaan. Niin tämä, joka mä olin sitten, niin hän toivotti minua, että perkelee ryssä. Vai sellaisia sitä oli tullut puhuttua? Oli oppivainen papukai. Se oli erittäin hyvä, että teki mieli, että mennä katsoa sitä. Mitä vastaanottajat sanoivat? En tiedä, miten tämän kanssa sitten kävi, mutta siirryttiin heti seuraavaan vaiheeseen. No tämmöistähän se oli sitten pientä leikkiä kaiken aikaa, että mistä vaan keksittiin jotain juttua, niin sitä jatkettiin. Mikä olisi sinun miellyttävin muistosi Malmin lentoasemasta? Jaa. No se kun oli ensimmäinen tämmöinen, sanotaan,
suomalainen kenttä. Ulkomaalaisten käyttämä kenttä ja meikäläisten tietysti käyttämä olla. Tämä vaimoni on näissä asioissa erittäin tärkeä, että se ei olisi, en mä enää muistakaan. Hän aina hokee ja oikaisee, jos mä kerron jotain väärillä sanoilla, mutta joka on hyvä, niin oli. Mutta kyllä Malmi on suomalaista kentistä. Tietysti sitten myöhemmällä ajalla niin Seutula oli. Ja olin erittäin ylpeä, kun se valittiin Euroopan parhaaksi kentäksi muutama vuosi sitten. Miten se muuten sijoittuisi vertailussa noin, kun ajattelet, että sä oot lentänyt täältä kolmosella muuallekin maailmaan ja sitten Malmille, niin miten se sen aika, sanotaan 50-luvun näkökulmasta oli? No, tämähän oli aika moderni kenttä loppujen lopuksi, kun ajatellaan tätä rakennustakin, koskahan tämä nyt rakennettiin, mutta siis 38, siis ennen sotia, niin kyllä tämä edusti aika kauniilla tavalla Suomen rakennustaidetta. Ja tämä oli käytännöllinen kenttä loppujen lopuksi rakennuksineen. Ja mitenkäs nuo koneiden pysäköintitilat tuossa edessä, oliko ruuhkaa liikennekoneiden kanssa koskaan? No ei silloin ollut vielä. Kyllä kaikki mahtui ja mahdollisimman lähelle tuota sisäänkäyntiä. Niin. Kyösti Karhilla, paljon kiitoksia tästä haastattelusta ja hyvää jatkoa. Eiköhän taputeta Karhilalle taas. Kiitos. Hyvät Malmin ystävät, tässä jälleen alkamassa yksi veteraanihaastattelu. Tällä kertaa haastateltavana on entinen lentoemäntä Birgit Mortensson, joka oli täällä lentoemännän hommissa 50-luvulla jo. Minkälainen oli lentoemännän työpäivä 50-luvun alussa? Se oli kaiken kaikkiaan pitkä. Kone oli hidas, DC-3, ja sitä lennettiin monta tuntia. Ja sitten edestakaisin Tukholmaan meni koko päivä. Se oli sitten sama miehistö, joka tuli aina takaisinkin, vai vaihdettiinko? Kyllä, ei silloin vaihdettu. Mites tuommoiset pitemmät lennot, niin, mutta niitä ei taidettu Malmilta vielä tehdäkään jonnekin Saksaan ja Keski-Eurooppaan? Kyllä lennettiin Saksaan ja muistan selvästi vielä ensimmäinen lentoni Düsseldorfiin, jolloin kaupunki vielä oli aika lailla raunioissa ja ruumiin haju oli kaikkialla. Ja me käytiin syömässä ravintolassa ja tultiin sitten illan suussa takaisin sieltä kävellen pääkatua pitkin. Sähköttäjä sanoi, että hänen täytyy mennä vähän helpotuksella ja häipyi jonkun savupiipun taakse. Ja me jatkettiin matkaa hotelliin. Seuraavana aamuna kaikki muut kokoontui alhaalla hotellin receptionissa, mutta sähköttäjä puuttuu. Ja me mietittiin keskenään, että mihin ihmeeseen hän on häipynyt. Ja juuri kun oltiin lähdössä, niin hän tuli aivan pölyisenä. Hän oli pudonnut raunion vierestä johonkin syvään kuoppaan ja yön aikana rakentanut tiiliskivistä itselleen pyramidin. Ja siitä hän nousi sitten reijän kautta ulos. No, Düsseldorfiin lentäminenkin kesti jo varmaan aika kauan. Montakos välilaskua siinä matkalla tuli? Se oli Norrköping ensin ja sitten Kööpenhamina. Ahaa, ei Tukholmankaan. Ei. Ja sitten Kööpenhaminasta Düsseldorfiin. Kyllä. Miten siellä sitten tämä miehistön vaihtaminen? Ei, se oli, me yövyttiin siellä. Seuraavana aamuna sitten lähtö sieltä takaisin. Minkälainen tarjoilu oli tuollaisella lennolla? Me lähdimme aamulla, joten se oli aamuateria. Ja se oli tavallisesti ja monta vuotta nakit ja munakokkeli. Mm-hmm. Mitä sitten myöhemmässä vaiheessa ei halunnut nähdä moneen vuoteen. Mitenkäs ne tuli siis valmiina
annoksina? Ne tuli valmiina, joo. Vai oliko ne näin kauniissa? Pienissä lämpövuuissa. Entäs sitten juomapuoli? Entä juomapuoli? Juomapuoli oli kyllä, kyllä se, siis ensin alkuunsahan oli vain mehua ja lihalientä DC-3 aikana. Mutta sitten juuri näillä ulkomaanlennoille tuli kyllä ruoka heti. Mitä ja se? Niin, olkaa hyvä. Ja oli myöskin alkoholitarjoilu. Miltä se muuten kolmonen vaikutti noin lentoemännän työn kannalta? Kyllä se oli mukava. Se oli ensimmäinen kone ja siitä tuli hyvin rakas. Näin jälkeenpäin. Olihan se kömpelö ja ahdas, jumalattoman ahdas. Niin että mulla oli kerran Ruotsin prinssi Kaari, 2-metrinen mies matkustajana. Ja hän istui sitten tuolissaan ja levitti jalkansa käytävään. Ja minä en huomannut sitä, kun tuli kahden tarjottimen kanssa ja tarjottimet lensi ja minä perään. Ihan rähmälleni. Ja mä ajattelin, että tästä tulee nyt oikein aikojen fiasko. Mutta hän nousi ylös, prinssi, ja rupesi keräämään mun kanssani nämä ruoanjätteet, jotka oli lattialla. Ja jälkeenpäin tuli kiitoskirje kuninkaallisesta linnasta hyvästä matkasta. Meillä on tuossa Kyösti Karhilan kanssa puhetta siitä, että kuuluisuudet ja julkut mielellään istuivat koneen etuosassa. Missä tämä prinssi istuu? Hän istui kyllä aivan keskellä. Hän nukkui. Hänellä oli aivan sama tekevää, missä hän istui. Oliko silloin jotain tuommoisia myyntikärryjä vai? Kyllä oli. Ne oli aika hankalia, mutta kyllä, kyllä. Ensin alkunsa oli tosin korit, jotka siirrettiin kädensijolta kädensijoille. Ja ne painoi, jos niissä oli 24 litteitä pulloa, niin ne painoi aika paljon. Se oli raskas homma kyllä. Mutta sitten tuli kärryt. Ja se piti kantaa koneen, koko koneen mitta tietysti. Kyllä. Mitäs muu, siis siinä oli vain 24 pulloa, ja ei sitten mitään karamellia. Ei karamellia, mutta savukkeita. Minkälaiset täällä Malmilla oli miehistön sosiaalitilat? Miesten tilat? Niin. No ne oli tässä näin, tuosta ovesta mentiin ja aivan tuon käytävän päässä oli päälentoemännän huone ja siinä vieressä lentoemäntien. Ja tämä käytävä oli siis tuo, mikä menee keskiaukeamasta itään osoittavaan siipeen. Kyllä, kyllä. Siis päälentoemännällä oli oma huone? Oli. Joo. Ja sitten muilla yhteen. Joo. Entäs sitten miespuolisten miehistön jäsenten huoneen? Ne oli tässä ihan heti, kun tuli tästä ovesta sisälle, niin oikealla. Ja siinä oli kaksi huonetta. Toinen oli, se oli hieno, siinä oli kaksi sohvaa. Ei, yksi sohva ja kaksi nojatuolia. Hyvin kuluneet. Mä en tiedä, mistä ne oli löytäneet ne. Ja sitten siinä oli näitä peltisiä vaatekaappeja ja sitten takana oli toinen huone, missä oli vain näitä vaatekaappeja. Mitenkäs kun lentoemäntä nyt aamulla tuli työvuoroon tänne? Se oli tietysti varhaan aamulla, eikö niin kuin lentokoneet aina lähtee aamuvarhaisella, että puolesta yöstä pitää kaikkien olla paikalla. Niin miten se työpäivä alkoi? Mitä siinä ensiksi tehtiin? Vaihdettiin virkapuku päälle vai? Virkapuku oli tavallisesti täällä kentällä. Ja vaihdettiin siviilistä virkapukuun täällä. Ensin mentiin ja ilmoittauduttiin lennon selvittäjälle. Ollaan paikalla. Ja se oli kaikkein tärkein. Missä se lennon selvittäjän toimistossa? Se oli tässä vasemmalla puolella. Tässä käytävässä. Joo. Ja ellei ollut ilmoittautunut ja lennon selvittäjä ei tiennyt, että oli tullut, niin hän oli silloin soittanut toisen tilalle. Ja sekin oli paha juttu. Entäs sitten? Se oli selvitetty. Mitä sitten tehtiin? Sitten valmistauduttiin. Itse asiassa mentiin koneeseen ajoissa, jotakuinkin 40 minuuttia ennen starttia. Ja siellä tsekattiin sitten, että on kaikki paikalla. Kukas valvoi tuommoiset niin kuin ruoan lastauksen koneeseen? Ja ne oli lastaajat. Kaikki oli valmistettu. Kyllä, kyllä. No entäs sitten, kun päästiin määränpäähän? Se reitti oli valmis. Mitä se lentoemännällä silloin piti selvittää? Ei tarvinnut oikeastaan tehdä muuta kuin lukita nämä alkoholilaatikot ja odottaa, kunnes tuli koneeseen ja plombas ne.
Ja sitten tietysti oli kauhea vaihtokassan selvittäminen, eri valuuttoja. Se oli kyllä siihen tottu. Mä muistan, että kun mä lopetin lentämisen 65, niin mä saatoin vaihtaa 10 eri valuuttaa aivan sekaisin. Ihan näin helposti. Ei mitään paperia eikä kynää tarvinnut. Hyvä päässä laskutaito. Ei ollut siihen noita taskulaskimiakaan. Ei ollut silloin. Ei. Tuossa kun tuli puheeksi se Ruotsin prinssi, mikä se nyt olikaan siellä? Kaarli. Joo. Niin, mitä muita julkkuja teille on sattu? No tietysti nämä valtiovierailut. Presidentti Kekkosen lentoja oli useampiakin. Mutta yksi, joka varsinaisesti on jäänyt mieleen, on Islannin lento. Ja me olimme siellä viikon. Ja islantilainen lentoyhtiö tarjosi miehistölle matkan Akureyriin Pohjois-Islantiin. Ja siellä oli 2 Volkswagen-autoa vastassa ja sitten kierrettiin koko päivän näitä näkymiä Pohjois-Islannissa. No Islantiin ei varmaan menty 3:lla. Ei, se oli Konvaarilla, joo. No jos ajatellaan Konvaaria verrattuna 3:een, niin voisi kuvitella, että lentoemännän silmät levisivät ihastuksesta. Voimiten paljon enemmän tilaa. Kyllä, kyllä. Ja minusta se oli vielä parempi lentoemännän näkökannalta katsottuna kuin Caravelle. Konvaarissa oli tilaa ja se oli ilmava. Se oli kaikin puolin erittäin hyvä kone. Mitenkäs kun 3 oli kannuspyöräkone ja sitten nämä myöhemmät nokkapyöräkoneet, miltä se tämä systeemi tuntuu lentoon? Se tuntui aivan luonnottomalta, kun mä ensimmäisen kerran näin. Oli semmoinen ajatus, että se menee nokilleen. Niin. Mutta kyllähän siinä siis nokkapyöräkone menee nokilleen. Niin, nokkapyöräkone, niin, joo. Niin. Se oli luonnollinen se, että se laskeutui siihen kannuspyörään, DC-3. Mutta eikö se ollut hankalaa siis kävellä ylämäkeen? Joo, mutta kyllä siihen tottuu. Kuinka paljon yleensä joutui ylämäkeen kävelemään? Tietysti sen, että kävi tarkistamassa, onko turvavyöt kiinni matkustajilla. Joo, joo. Siinä, se oli startissa niin. Se. Ja load sheetin vieminen eteen ohjaamoon. Ja montako lentoemäntää 3:ssa? 1. 1. Joo. Matkustajia 21. 21. Se on aika paljon vähemmän kuin nykyään. No on, mitenkäs siis, jos vertaa 3-lentoemännän työtä ja ajattelee nykyisen lentoemän työtä jossain jumbossa tai näissä isoissa koneissa, mikä siinä olisi samanlaista ja mikä siinä olisi perusteellisesti erilaista? Jaa, se on se ajankäyttö. Silloin saattoi seurustella matkustajien kanssa. Silloin pyrki tekemään matkasta juhlan matkustajille. Se oli paartti. Ja se oli minusta se, joka oli hirveän tärkeää. Niin, niin se oli yksilöllisempää, kun oli vähemmän paljon väkeä. Ja joo, nykyään se on massaturismia. Kyllä. Tuosta presidentti Kekkosesta vielä piti kysyä sitä, että oliko hän tavallisella vuorolennolla vai oli? Ei, se oli valtiovierailu. Jolloin oli jotain virkamiehiä mukana. Ja oli. Näkyykö häntä koskaan millään tämmöisillä vakiovuoroilla? Eipä. Ei ainakaan minulla ollut. Mutta hän oli hyvin miellyttävä matkustaja. Ja vitsikäs, humoristinen. Ja mä muistan, että Reykjavikin kentällä siellä oli sitten vastaanottokomitea alhaalla ja mä näin portaalta, että se oli punaisissa uniformuissa jonkunlainen poliisikaarti. Ja sitten presidentti tuli tähän viereeni niin, että häntä ei näkynyt tuonne alas. Ja sitten hän sanoi mulle, että onks mulla krakas vuorossa? Jaha, tämä krakan suoristaminen näyttää olleen muotia jo silloin. Siinä oli vähän vaikea pitää naamansa kurissa. Ketä muita julkkuja? Oi, sitten Charlie Chaplin on semmoinen, jota en ikinä unohda. Hän kössi oli muuten sillä lennolla mukana. Hän oli mainostamassa kirjaansa, joka just oli ilmestynyt. Hän lensi Tukholmasta Osloon. Ja hän oli kyllä niin äärettömän hieno ihminen, että en ole koskaan tarvinnut. Millä tavalla se kävi? Hän oli niin äärettömän sivistynyt ja huomaavainen ja hauska. Hän nauratti matkustajia siellä kaiken aikaa ensimmäisessä luokassa. Vai niin.
Hän oli kyllä aivan suuremmoinen. Kuka olisi kaikkein miellyttävin matkustaja? Hän. Hän, joo, ehdottomasti. Kössi oli sitä paitsi ostanut hänen kirjansa. Ja minä sitten Kössin pyynnöstä vein sen Chaplinille ja hän kirjoitti Good luck, Captain. Kasva. Se, jos tuota, sen työn rasittavuutta ajattelee, sehän on nuorten tyttöjen toiveammatti ollut iäti ajat, niin mitenkä arkipäivä ja haaveet lyö yksin? Kunto on se, joka edellyttää kaikkea. Et jos on hyvä kunto, niin kuin mulle oli, niin kyllä sitä jaksaa 14 vuotta. Mutta kyllä niitä oli ensin alkuunsa 2 vuotta, oli semmoinen enimmäisaika, mitä lennettiin. Näin niin. Mutta sitten se piteni. Mitenkä kielitaitovaatimukset oli siinä? Se oli suomi, ruotsi ja englanti. Sitten kun Düsseldorf tuli, niin sitten tietysti yritettiin saada saksaa myöskin. Mutta kyllä suurimmalla osalla oli jonkunlainen saksan pohja. Mitenkä kun nyt Malmilta lähti johonkin Pohjoismaihin kolmosella ja tuli vieraita lentokenttiä, minkälainen Malmi oli niihin verrattuna? Pieni. Pieni, joo. Vanhanaikainen? Joo, vanhana. Ei vanhanaikainen, mutta pieni. Mites niissä oli yleensä myymälöitä, tax-free-kauppoja? Joo, oli siihen. Oikein. Mutta eli täällä ei ollut. Ei täällä ei ollut mitään semmoista. Se on aika jännä siis tuo, kun mulle jäi mieleen ne 24 pulloa, joita nostettiin edes niin takaisin. Siis matkustajat osteli niitä, paljonko tarjottiin alkoholia matkustajille lennon aikana? No, kunnes ne meidän Samus mielestämme oli juonut tarpeeksi. Joo. Mitenkä, siis, kun tässä jotain sellaista, mitä minä en ole älynnyt kysyä, joka teidän tekisi mieli kertoa? Ei tässä nyt tule oikeastaan minusta. Tässä nyt on päällimmäiset. Mitään erikoisia. Yksi erikoinen kokemus oli se kompastuminen prinssin alkoi. Joo. Mitäs vielä? Eipä sitä suurempia mokoja. Ei mitään tuommoisia vaaratilanteita. Ei semmoisia, mistä voidaan puhua. Entäs huonoa säätä? Joo, kyllä. Joo, muuan DC-3:lla Heke Laitinen oli kipparina. Ja jouduttiin ukkosmyrskyyn ja yhtäkkiä kuului valtava pamaus. Ja mulla oli kädellä kiinni tämmöisessä kädensijassa katossa ja työnsin tarjottimia kaappeihin. Ja jalat lensi ylös ja osui kattoon. Oho. Ja vaan se, että mulla oli kiinni tämä vasen käsi, niin mä niin laskeuduin aika hienosti. Enkä satuttanut ollenkaan. Ja kun me laskeuduttiin, niin me yhdessä Heken kanssa käveltiin koneen sivua, niin se oli, salama oli perforoinut ihan säännöllisin välein pieniä pisteitä, ei pisteitä vaan reikiä. Niin. Että siinä tuli varmasti aika suuri korjaus. Ja se osui siis teille? Se osui koneen nokkaan. Mutta siis tämä heitto, johtuiko se samaan aikaan syntyneestä ilmakuopasta vai salamasta se jalkojen kattoon? No siinä oli ilmakuoppa samalla, oikein kova turbulenssi. No entäs sitten, miten päästiin laskuun? Ihan normaalisti. Sitä oli yhteen aikaan sellainen sanonta, että silloin kun varikset ei lennä, niin silloin Finnaari vielä lentää. Joo, no niinhän sitä sanottiin silloin. Pitääkö paikkaansa? Kyllä, kyllä se osittain. Mietin sitä, että jos ajatellaan, nyt tuolla on tuo museo DC-3 Air-veteraani. On lähdössä kohta lennättämään yleisöä. Kuinka paljon tekisi mieli mennä sinne vielä mukaan? Ei mitenkään hirveän paljon. Lennot on lennetty. Niin. Oikein paljon kiitoksia. Tämä oli kauhean hauskaa kuulla ja hyvää jatkoa edelleen. Kiitos. Ja kätten taputukset haastateltavaksi.